Terve! Serkka! Onko Eero? Onko täällä Eero, hei, missä se on? Terve Eero! Eero siellä! Eerolla hieno puittee! Onko Elvi? Missä Elvi? Tuolla Elvi! Eero on ollut aina hyvä meidän. Eero on hyvin kohdellut, Elvi hyvin kasvattanut. Ja vielä alla! Ei ole sortua. Hyvin oikeakin tullut. Minä taitoa. Taitoja! Minä olen Valdemari ja isä oli mulla Valde ja äiti Mari mustettiin Valdemari. Tulee Hiirisalmen mustiin, Koivurannalta lähtös. Ja valtaväestö ei saa nyt... Hiirisalmen vappu, tunnet Hei. Elvi? Me ollaan Ainakin. Siellä olet minutkin synnyttänyt. Oletko synnyttänyt? Aina Valdemari juontaa! Aina juontainen puheenvuoro. Aina juontaa. Me ollaan huumorimiehiä, valtaväestö ei pidä tästä niinku ollenkaan niinku häiriintyä eikä ottaa tosissaan. Eikä loukkaantua. Eikä loukkaantua mitenkään. Tää on niinku huumorihomma. Eikä uhkaa. Ei. Tomi, aloitama laulu. Ajelivat mustalaiset markkinoilta kotiin päin. Ajelivat asettuivat alle ovenaisen puun. Ekula, sikula, sikula, sikula. Rekula, sikula, sikula, sikula. Ajelivat markkinoilta alle omenaisen puun. Hei! Hei! Hei Valdemari! No mitä nyt? Isäukko, mistä johtuu? Mie mene kouluun. Nyt. Muut hukkee, Miksi se kouluun menet? Eikö koulu siksi, kun mie luo on hiljaa? Niin. Muut lukkee AP, mie luo ABC, mistä johtuu? Sä oot niin fiksu. Hyvä. Ja muut lukkee sanoo 1, 2, mie sanoo 1, 2, 3, mistä johtuu? No sä oot niin fiksu. No, mennään suihkuun. Muilla on paljon rinta, mulla rintakarva, mistä johtuu? No, se johtuu siitä, että sä oot 3,7 ja muut on 7. Terve Eero! Mutta koulusta tuli mieleen. Joo, jatka. Olin kerran koulussa. Ja opettaja sanoi mulle, että nyt aletaan pelaamaan pesäpalloa. Älä! Joo. Me sanoo, että en mie voi pelata. Joo, hiljaa. Anna sanoi, että vakaumuksen vuoksi mie voi pelata. No mitä se tarkoittaa? Mie sanoi, että en mie voi kunnaria lyödä. No löikö sitä? Ei, Hyvä. Eero kerran kehuu. Muistattako? Joo. Auto. Että hän on Elviksen vanha Lincoln. No niin, joo. Mies sanoi, että mitäs tuosta? Me on kerran. Ja poliisit pysäytti minut. Ja poliisit sanoi, että on sulle Jeesuksen vanha taulu. Oli vanhaa. Joo, ja kyllä se on valtava, että turha sanoa, että meikäläiset ei työllistä. Rainerikki oli kuule niin, se oli päässyt töihin, se on nyt persoonan Raineri. Ja näin hyvin mennään. Uskoko Eero? Uskoko me? Kyllä. Mitä vielä? Ota vaan laulu. Mikä? Olla iloisia. Yhtykää laulu. Miten meni? Naista on. Mustalaiseksi olen syntynyt. Koditonna kuljeskelen nyt. Luonnon lapsi mitä huolinkaan. Kun vain vapaana olla saan. Kaikki mukaan sama säke. Mustalaiseksi olen syntynyt. Koridonna kuljeskelen nyt. Luonnon lapsi mitä huolinkaan. Kun vain vapaana olla saan. Kiitokset Eerolle ja Elville ja Joo, vielä lauletaan. Eero laulu. Eero laulua lauletaan nyt. Oh, mikä se oli se mikä laulu? se oli? Onko se Eero koskaan ollut Etelä-Pohjanmaa? Eerolle kiitoksia ja hyvää jatkoa. Joo, kiitos Paavo. Kiitos. Ei saa Terve ja Allan. Paavo, Allan, terve. olen minä ollut Etelä-Pohjanmaalla. Mistä se kotosi oli? Me voit eihän nämä laulu ole kuitenkaan tehty niinku... Tää on vanha Etelä-Pohjanmaalainen laulu eikä sinun
sinun tuotani. Eero on tehty, on se. Eero on, Eero. Alvari tietää. Joo. No niin, miten mennään? miten kukaan? Eero muistuksi. Eikö Eero muisteluksia? Älä mene vakavasti. Niin kauan minä trampaan tämän kylän raittia, kun kenkäni pojat kestä. Niin kauan minä trampaan tämän kylän raittia, kun kenkäni pojat kestä. Rakastelen ketä minä tahdon ja ämmät ei voi estää. Rakastelen ketä minä tahdon ja ämmät ei voi estää. Nyt mentiin vaan. Nyt kuuluu. Joka varsa ja kun on liinukka varsa ja linjoja, ja itse pian suihkista. Oikein hyviä, hoi.